Tervehdys taas. Tuossa muutama viikko takaperin päätin aloittaa semmoisen sarjan, jossa luen vanhoja saarnoja. Tämä saarnojen lukeminen on nyt valitettavasti jäänyt vähän tauolle tässä, mutta vähän samaan liittyvä projekti on tämmöiset raamattutunnit, joita on tässä syksyllä nyt pitänyt muutaman. Tuossa elokuun lopussa oli raamattutunnin aiheena vähän provosoivan sävyyn, että vihaako Jumala ihmistä. Luen tämän pitämäni raamattutunnin nyt teille. Luisa Alcottin nuorten kirjassa Pikkumiehiä oli kohtaus, jossa eräs sisäoppilaitoksen pojista oli syyllistynyt johonkin kolttoseen, ja koulun johtajan tehtävänä olisi ollut antaa hänelle sen vuoksi piiskaa. Johtaja teki kuitenkin jotain yllättävää. Hän määräsi pojan rankaisemaan häntä. Tämä oli pojalle järkytys, sillä tuo aikuinen oli kaikkien lasten syvästi kunnioittama ja rakastama, eikä hän olisi tahtonut tehdä hänelle mitään pahaa. Sen poika olisi vielä pystynyt kestämään, jos olisi itse saanut selkänsä ansionsa mukaan, mutta tämä tehtävä tuntui turhan raskaalta. Johtaja oli kuitenkin järkähtämätön, eikä pojalla ollut muuta vaihtoehtoa kuin suostua. Kaiken lisäksi toiset pojat sattuivat olemaan oven takana kuuntelemassa, ja myöhemmin heidän oli vaikea ymmärtää, miten heidän toverinsa oli pystynyt suorittamaan hänelle määrätyn rangaistuksen ja satuttamaan johtajaa. Kaiken kaikkiaan tällainen rangaistus oli pojalle paljon tehokkaampi opetus kuin se, mitä hän oli odottanut. Viime aikoina olen törmännyt tapauksiin, jossa ihmiset sanovat uskovansa Jumalaan ja Jeesukseen, mutta pitävät Raamatun antamaa kuvaa puutteellisena ja jopa julmana. Tuntuu hieman arveluttavalta lähteä vetämään liian pitkälle meneviä johtopäätöksiä ihmisistä, joiden elämäntarinaa en tunne tarkemmin. Varmasti he ovat kokeneet elämässään aivan liikaa pahaa ja syystä tai toisesta pettyneet meihin kirkon edustajiin ja meidän antamaamme kuvaan Jumalasta. En tarkoita millään tavoin väheksyä tai pilkata ketään ihmistä tai hänen kokemuksiaan, vaan haluan käsitellä itse ilmiötä, asennetta, sitä, että Jumalan hyvyys kyseenalaistetaan. Aihe on laaja ja moniulotteinen, ja varmasti aiheesta saisi sisältyä enempäänkin kuin yhteen oppituntiin, jossa käsittely saattaa jäädä poukkoilevaksi. Katsotaan, millaista selkoa näihin asioihin yhdessä saadaan. Luen Matteuksen evankeliumin 9. luvusta. Kun Jeesus kaupungista lähtiessään kulki tulliaseman ohi, hän näki Matteus-nimisen miehen istuvan siellä. Jeesus sanoi hänelle, seuraa minua. Ja hän nousi ja lähti seuraamaan Jeesusta. Jeesus oli sitten aterialla hänen kodissaan. Sinne tuli myös useita publikaaneja ja muita syntisiä, ja he aterioivat Jeesuksen ja hänen opetuslastensa kanssa. Tämän nähdessään fariseukset sanoivat Jeesuksen opetuslapsille, kuinka teidän opettajanne syö yhdessä publikaanien ja muiden syntisten kanssa? Jeesus kuuli sen ja sanoi, eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Menkää ja tutkikaa, mitä tämä tarkoittaa. Armahtavaisuutta minä tahdon, en uhrimenoja. En minä ole tullut kutsumaan hurskaita, vaan syntisiä. Raamatussa kerrotaan, kuinka Jumala on antanut ihmisille erilaisia ohjeita ja varoittanut niiden rikkomisen seurauksista. Monille kristityille on selvää,
että synti luo railoa meidän ja Jumalan välille, ja että Kristus tuli sillaksi, jota pitkin tuo railo voidaan jälleen ylittää. Jumalaa ei enää tarvitse lepytellä uhrilahjoilla, vaan riittää, että turvautuu Kristukseen ja pyytää häneltä anteeksi. Vaikka synti saattaa tehdä ihmisen sokeaksi Jumalalle, Jumala voi kuitenkin lähestyä häntä ja avata hänen silmänsä. Toisaalta, jos ihminen on kokenut elämässään liian kovia, kaikenlainen puhe synnistä voidaan tulkita painostukseksi ja kiusanteoksi. Tässä voi olla pappinakin kovilla. Kun en tunne ihmistä niin hyvin, en haluaisi liikaa tunkea apajille tyrkyttämään omaa näkemystäni, mutta toisaalta tuntuu viran puolesta oikealta kertoa jotain Jumalan rakkaudesta ja vähän oikoa käsityksiä. Kuitenkin tarvitaan herkkyyttä ja hienotunteisuutta. Kärsivä ihminen ei kaipaa oikeassa olemista, vaan tilaa tuoda oma kärsimyksensä esiin. Jumala toimii ihmisten kanssa vähän samoin kuin Alkotin kirjan koulunjohtaja. Aiemmin hän oli antanut ihmisille selkeät ohjeet, joiden mukaan elää, ja kertonut, että synneistä seuraa tuomio. Tulemalla pojassaan ihmiseksi hän käänsi asian ympäri. Hän otti itse kantaakseen sen syyllisyyden ja häpeän, joka olisi kuulunut ihmisille. Lastenkirjasta tämä erosi kuitenkin siinä, että tuomion langettajiksi valitut ihmiset eivät tienneet, mitä olivat tekemässä. Evankeliumien mukaan he jopa itse varmasti julistivat, että tulkoon rangaistus meidän päällemme. Valitettavasti kirkon historiassa tätä onkin sitten käytetty motiivina juutalaisvihalle. Heitä on pidetty Kristuksen surmaajina, joita on oikein painota ja syrjiä. Lisäksi on valitettavaa, että kaikki eivät edes ymmärrä Jumalan uhrausta. Jotkut ihmiset ajattelevat, että Jumala on julma tyranni, joka tapatti oman poikansa, vaikka hän olisi vain yksipuolisesti voinut päättää antaa ihmisten synnit anteeksi ilman, että kenenkään tarvitsi kärsiä. Jeesus ei ollut eikä ole mikään Jumalasta erillinen olento, vaan yksi kolmiyhteisen Jumalan osa, ja tuo Jumala tuli hänessä itse kokemaan kaiken sen, mitä hänen luotunsa täällä maan päällä kokevat, ja kärsimään meidän puolestamme. Hän ei tyytynyt vain katselemaan sivusta. Kun Raamatun alussa Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, nyt hän tuli itse ihmiseksi. Ihmiset yrittivät täyttää Jumalan antamaa lakia uhraamalla jatkuvasti omien ja kansansa syntien puolesta, mutta tämä ei saanut heissä aikaan pysyvää muutosta. Niinpä Jumala rakkaudessaan antoi pojassaan itsensä uhriksi kaikkien puolesta. Tämäkään ei poista ihmisen taipumusta pahaan, mutta kun olemme Kristuksessa, kuolemalla ei enää ole lopullista omistusoikeutta meihin. Luen Hosean kirjasta. Kun Israel oli nuori, minä rakastin sitä. Egyptistä minä kutsuin poikani. Sitten Israel kuuli muita kutsuja ja kääntyi pois. Se uhrasi baaleille, poltti uhreja kivipatsaille. Minä opetin Efraimin kävelemään, kannattelin sitä käsivarsista. Mutta Efraim ei käsittänyt, että minä sitä hoidin. Lempeästi, rakkauden köysin, minä vedin sitä luokseni. Niin kuin mies syöttäessään juhtaansa nostaa ikeen sen niskasta, niin minä käännyin Efraimin puoleen ja annoin sen syödä. Takaisin Egyptiin joutuu Efraim. Assyria on oleva sen kuningas, koska se ei halunnut kääntyä Herran puoleen. Sota raivoaa Efraimin kaupungeissa. Se tekee lopun ennustajapapeista ja heidän tyhjistä puheistaan. He kaatuvat miekkaan hankkeittensa tähden. Kansani horjuu kahtaalle, minun päin ja minusta pois.
Se huutaa avuksi korkeinta, mutta ei saa apua. Miten minä voisin hylätä sinut, Efraim, jättää sinut, Israel? Miten voisin hylätä sinut, niin kuin hylkäsin Adman, tehdä sinulle, niin kuin tein Sodomille, niin kuin tein Seboimille? Minun sydämeni heltyy, minut valtaa sääli. En anna vihani raivota, enää en tuhoa Efraimia. Minä olen Jumala, enkä ihminen. Minä olen pyhä, olen sinun lähelläsi, en tule luoksesi vihan vimmassa. Efraim seuraa jälleen Herraa. Herran ääni on kuin leijonan. Kun hän ärjyy, tulevat hänen lapsensa pavisteen lännestä, peloissaan, arkoina kuin linnut he tulevat Egyptistä, saapuvat kuin kyyhkyset Assyrian maasta. Minä annan heidän palata koteihinsa, sanoo Herra. Toinen näkökulma Jumalan hyvyyteen ja rakkauteen on ero vanhan ja uuden testamentin välillä. Vanha testamentti on täynnä käskyjä, kieltoja ja tarinoita tottelemattomien ihmisten rangaistuksista, kun taas Uuden testamentin puolella korostetaan lähimmäisen rakkautta ja armoa, joka ei katso ihmisen syntyperää ja omia ansioita. Monilla ihmisillä on, ja aikoinaan oli myös minulla, käsitys vanhan testamentin Jumalan ankaruudesta ja äkkipikaisuudesta. Onhan totta, että siellä on paljon tarinoita julmista tuhoamissodista, joissa kokonaisia kansoja määrätään hävitettäviksi ja väliin heitetään kuvauksia pienten lasten murskaamisesta. Monet näistä ovat vaikeita kohtia ymmärtää. Kuitenkin, kun Raamattua alkaa lukea systemaattisesti läpi Mooseksen kirjoista alkaen profeettoihin, jatkuvasti törmää siihen, kuinka Jumalan kärsivällisyys ja armahtavaisuus tulevat niissäkin esiin. Ensimmäinen esimerkki löytyy jo aivan alkusivuilta, kun Kain oli murhannut veljensä Aabelin, mutta Jumala ei rangaistukseksi surmannut Kainia, vaan jätti tämän eloon ainoastaan karkottaen hänet pois kotiseudultaan. Jumala jopa antoi Kainille lupauksen, että ne, jotka häntä vahingoittaisivat, saisivat itse rangaistuksen. Joosefin veljiä ei rangaistu siitä, mitä he hänelle tekivät, vaan he saivat elää ja löytää jälleen veljensä, jonka he luulivat jo kadonneen, ja heidän kaikkien jälkeläisistä syntyi Jumalan valittu kansa, Israel. Vaikka liiton lupaus oli annettu heidän jälkeläisilleen, periaatteessa kenellä tahansa oli oikeus kääntyä Israelin Jumalan puoleen ja tulla hänen kansansa jäseneksi. Vaikka Jumala oli jo julistanut tuomionsa synnintekijälle, tämä saattoi nöyrtyä katumukseen, saada lisää aikaa ja jopa suosion Jumalan silmissä. Vastaavasti Uuden testamentin puolelta löytyy kuvauksia Jumalan ankaruudesta. Monille ihmisille tulee järkytyksenä, että Jeesusta verrataan kuninkaaseen, joka määrää huonot palvelijat ulos pimeyteen. Ajatellaan, että rakastavan Jumalan pitäisi katsoa kaikkea läpi sormien, ja että kun kerran Jeesus on kärsinyt meidän puolestamme, millään teoillamme ja asenteillamme ei enää olisi merkitystä. Joskus joidenkin ihmisten ajatuksista syntyy vaikutelma, että he ajattelevat, että Jeesuksen opetukset olisi tarkoitettu vain ja ainoastaan lain alla eläneille juutalaisille, ja että ristin kuolema mitätöi sen kaiken. Jumalassa ja kaikissa hänen kolmessa persoonassaan on sekä armoa että ankaruutta. Nämä eivät sulje toisiaan pois, vaan kietoutuvat syvästi toisiinsa. Jumalan ankaruus ei ole mielivaltaista sanelua ja pompottelua. Hän on luonut ihmisen ja koko maailman kaikkeuden, ja hänen tahtonsa on, että luomakunnan kaikki osat tekisivät toisilleen hyvää ja auttaisivat toisiaan kasvamaan. Jumalan viha ja rangaistus kohdistuu kaikkeen siihen, mikä vastustaa tuota hyvää tekemällä pahaa. Jumala ei ole välinpitämätön, vaan aina ja kaikessa hän suojelee sitä,
minkä on luonut. Jumalaa on verrattu puutarhuriin, joka poistaa haitalliset rikkaruohot, mutta hänen omaan hyvyytensä kuuluu myös kärsivällisyys noita pahantekijöitä kohtaan. Jumala tietää, miten heikkoja me kaikki olemme, ja siksi hän ei revi meitä pois heti ensimmäisen, toisen tai vielä 100:nnenkaan virheen jälkeen, vaan kärsivällisesti antaa mahdollisuuden muutokseen. Ilman tuomiota ei olisi syytä armoon, ja armo osoittaa meille, miltä Jumala tahtoo meidät säästää. Luen vielä Hosean kirjasta. Tulkaa, palatkaamme Herran luo. Hän on raadellut, mutta hän myös parantaa. Hän on lyönyt, mutta hän myös sitoo haavat. Vain päivän tai 2, ja hän virvoittaa meidät. 3. päivänä hän nostaa meidät ylös, ja niin me saamme elää ja palvella häntä. Ottakaamme opiksemme, pyrkikäämme tuntemaan Herran. Hän tulee, se on varmaa kuin aamun koitto. Hän tulee kuin sade, kuin kevätsade, joka kastelee maan. Mikä on ihmisen osuus tässä kaikessa? Kun ihminen kokee, että Jumala on ilkeä ja vihaa häntä, varmasti tähän usein liittyy se, kuinka kristityt toisiaan kohtelevat. Vaikka Raamatun sana näyttää yksinkertaiselta ja selkeältä, valitettavan usein ihmiset tulkitsevat samoja jakeita aivan eri tavoin. Pahimmillaan tämä näkyy siinä, että Jumalan sanan vedoten vaaditaan tiettyjen syntien tekijöille ruoskimisrangaistuksia tai jopa julkisesti rukoillaan heidän kuolemaansa. Lievemmässä tapauksessa joku voi ihan hyvää tarkoittaen huomauttaa toisen ihmisen synnistä ja kehottaa parannukseen. Kuten aiemmin sanoin, tässäkin vaaditaan suurta herkkyyttä. Jos ihminen on jo kärsinyt paljon muiden pahoista teoista, pienikin huomautus omasta syntisyydestä voi romahduttaa hänet ja saada hänet tuntemaan, että edes Jumala ei hyväksy häntä. Jumala ei tietenkään hyväksy syntiä, mutta evankeliumit muistuttavat meitä siitä, kuinka hän ei useinkaan aloittanut kärsivän ihmisen kohtaamista muistuttamalla tämän virheistä. Syyttävät sanat tulivat sivullisilta ihmisiltä, kun taas Jeesus itse puhui siitä, kuinka armo on nyt kohdannut tätä ihmistä. Samalla hän lyhyesti kehotti ihmistä toimimaan jatkossa oikein. Kirkko on Kristuksen maanpäällinen ruumis. Hän on lähettänyt meidät kertomaan hyvää sanomaa hänestä, hoitamaan ja parantamaan. Jos me painamme ihmisiä alas lähettäjän nimeen vedoten, ei ole ihme, jos lähettäjästäkin jää ikävä kuva. Voisi sanoa myös niin, että vaikka on tärkeää nähdä omat syntinsä ja osata pyytää niitä anteeksi, miten ihminen voisi tiedostaa oman syntisyytensä, ellei hän ensin tunne Kristusta? Pelkän syyllisyyden tarjoaminen ihmiselle, joka ei häntä vielä tunne, ei todennäköisesti saa aikaan mitään hyvää. Se, että ihminen syyttää Jumalaa pahaksi ja ilkeäksi, saattaa helposti kuulostaa siltä kuuluisalta Pyhän Hengen pilkalta, josta Jeesus syvästi varoittaa. Ihmiset väittivät hänen toimivan paholaisen voimalla. Tietenkin, kuten usein sanotaan, Jumala tuntee jokaisen ihmisen sydämen, mutta itse haluan uskoa, että useimmissa tapauksissa tällaisia syytöksiä esittävä ihminen on tavalla tai toisella eksyksissä. Ehkä hän on kärsinyt muiden pahuudesta, ehkä hän itse on saanut vääränlaista opetusta ja jäänyt sen vangiksi. Ehkä hän on havainnut jonkin kristittyjä vaivaavan ongelman ja tahtonut puuttua siihen hyvää tarkoittaen, mutta jokin hänen elämässään estää häntä näkemästä ja tuntemasta Kristuksen armoa. On totta, että Jumala saattaa nuhdella ihmistä nimenomaan kasvattaakseen häntä. Joskus rajanveto, tällaisen rakkaudellisen nuhtelun
ja omaa ylivertaisuutta korostavan tuomiohenkisyyden välillä voi hämärtyä. Tässäkin jokainen voi soveltaa Jeesuksen opettamaa kultaista sääntöä. Miten minä tahtoisin itseäni kohdeltavan, jos olen eksynyt tieltä ja saanut Jumalasta väärän kuvan? Haluaisinko, että tuota ankaruutta hierotaan vasten kasvojani, vai että minulle opetetaan, mitä Jeesus todella teki puolestani? Rukoillaan vielä yhdessä Isä meidän rukouksen sanoin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi ja tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Oikein iloista ja siunattua syksyn jatkoa kaikille.